Mut tässä on ainoa, että mä tajusin, että tää sun puhelimen pitäis ladata tää ohjelma, mut ehkä me menetään tää treeni ilman. Seurataan Mikon ohjelmaa. Mä oon tosi hyvä tää kamera, koska kattokaa miten ammattilainen mä oon. Onks filmi päällä? No. Tervetuloa perinteisiin Mikko Sakke ala Flying Apple treeneihin ja tänään tosiaan yllätys tehdään fronttia. Kohta räjähtää. Siellä on joku tukos. Tää on tukos. Mites siellä on joku tukos. Joo, se ei tuu siellä. Pitää avata korkki. Oho. On se vahva äijä. No niin, sit ruvetaan treenaamaan. Joo. Parit kevyet sarjat, anna mennä. Välillä kun ei tiedä kikkailla lämmittelyliikkeellä, niin voi mennä suoraan asiaan. Tänään tehdään fronttia, niin tehdään kevyitä front lever pitoja. Lämmitellään selkä tai alapavetoja ja keskivartalo aktivointia ja vähän tämmöstä kintikättelyä, kissan nyljetä, että saadaan olkapäät auki. Sit vaan pikkuhiljaa tykittää. Ei tietenkään heti täysillä, että aina tekee sarjoja tai kevyesti. Keskivartalo timmissä. Sinne se. It's going down. We gonna let you know how we make it come. Hey, red goose got me loose. Yo, no patrol. Money in my pocket and I'm all up in this zone. Like, ooh, I'ma act a damn fool. Yeah, ooh, I'm about to act a fool. Yeah, goose got me loose. Yo, no patrol. Joka viikko näitä treenejä, niin sit se vaan kehittyy. Jotenkin se vaan, en tiedä. Ei tarvitse tehdä. Niin. Ja palautuu välissä. Katsotaan näitä videoita ja kerran viikossa teet tällaisen treenin ja omat treenit siihen päälle, niin kyllä kohta Let's go. Teleliikka tänään.
pikku progressio. Älä sitten tietää. Pidoissa vähintään 10 sekkaa pysyis tavoitteena. Pulleissa joku 15 on aika maksimi. Voi tehdä enemmänkin. Ja sit noita negatiivisia tulee yleensä ihan maksimi 3. Me teetiin 2. Pyski riittää tekee hyvin. Tänään jotain oikein.
käytännössä pystyy tekemään näin monta sarjaa fronttia, niin oh. Okei, helvetin hyvässä kunnossa. Maksimoima kestävyys on semmoiselle tasolle, ettei niinku mitään rajaa. B. Saa vaan luivana. Jessica vääntää historiaa. Nice. Backlever. Lantio ylös. Hyvä. Kuinka päästä pois backleaverista? Osa yksi. Noin. Päästä irti. Päästä irti. Pääs oltuja. Ei mitä tahansa. When I go in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Me feeling like I'm the enemy. Bring the fire when I fight to the melody. Blood fire, you begin to keep on the game. Tässä on tosiaan ideana. Lavat yhdessä, renkaat pysyy mahdollisimman lähellä kroppaa. Stefanokin saa puristaa vielä ranteet kiinni rintalihaksi. Sinne ja pitää sen siellä. Noin. Lantio käy takana, palautuu eteen. Sen jälkeen vasta palauttaa se veto. Ja pitää. Tämä on vaikein osuus. Kuolla. Ja loppuun asti pitoa sen jälkeen vasta. Ja helposti lähtee tippuun ajoissa. Tuolta on kiva vittu, mutta ei kun vähentää sinne tuolla loppuun asti vaan sit on. Näitä vois takkaa vähän nopeammin palautuksella. Minuutti puolta. Come in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Me feeling like I'm the enemy. Bring the fire when I fight to the melody. Blood fire, you beginner. Keep on the game, me a winner. Your man them know me a leader. When I come in the arena. Se sellä
niinku mitään voimaa, mutta aina tää nyt tää sarja vielä loppuu. Täälläkin vetää vaan patsoa. Eikä se ei tarvi lopettaa, vaikka se ei pysyiskään. Mitäs tuntuu? Lihaskoulut rikkoutuu. Kohta ne pääsee kotiin lepäin. Ja syömään, muistakaa syödä. 5 kertaa päivässä. Aina proteiini. Muuten ei kasva yhteisöt lihaksi kuin Stefanolla. Iltapalalle ei hiiva. Yes. Jotta pysyy rasvat alhaalla niinku Stefanolla. Tsiikatkaa tää vatsaa. Vilautas nyt vähän päässä. Löylyllä. No joo, löylyllä sitten. Ei nyt vilautella vielä. Vilauta nyt vähän. Pikku teaseri sit. Ei pitää katsoa se seuraava video. Sieltä ei. Toistuvaareit. Lisäpainojakaan. Ne tuntuu aika hyvältä. Ei tarvitse tehdä niin montaa. Missä sun lisäpainot? Mä tuonne kohta. Selän finisheri tohon noin suun käännöllä. Toustuvaarit lisäpainolla. Aloittiin kevyemmin 2 kiloa. Sen jälkeen 4 kiloa per jalka. 4 kiloa per jalka. 3 sarjaa.
Sehän näytti oikein hyvältä. Joo, sehän kaletuissa. Gravity. No gravity. Tohon noin. Zero. Zero gravity.